tapahtui edellisessä jaksossa? Planeettojen kohtaaminen, josta profeetia puhuu, on melkein toteutunut. Näkyjäni liekehtivä vuori. Tältä paikalta tulen keräämään pimeää energonia. Tuokaa hänet tänne nyt! Megatron, tänään vastaat rikoksistasi Cybertronia ja ihmiskuntaa vastaan. Pulssi on tasoittumassa. Näyttää siltä, että Unicronin veri, jota etsin, ei olekaan tuolla, vaan juuri tässä näin. Miksi Unicronin veri purkautuu maan sisältä? Sen kysymyksen saat viedä mukanasi hautaan. Äkkiä! Vedetään hänet pois! Nyt! Tämä oli vasta alkua. Nyt minulla on tarpeeksi pimeää energonia herättämään itsensä Unicronin! Kyllä! Transformers Prime. Varovasti nyt! Näytät altistuneen hyvin suurelle määrälle pimeää energonia. Enkä ole ainoa. Hei. Hän saa kiittää onneaan. Löysikö Megatron lisää sitä ainetta? Tulivuoren täydeltä. Kysyn vain miten. Ei. Kysymys kuuluu mitä? Niin kuin mitä ihmettä Unicronin veri tekee täällä, maassa? Tappoiko ne yksisarvisen? Unicorn on siis yksisarvinen. Sellainen valkea hevonen. Unicron. Muinainen paha, jonka fossilisoitunut veri tunnetaan nimellä Pimeä Energon. Kuten legenda kertoo. Toisin sanoen tämä Unicron on jonkinlainen mörkö. Ai, mörkö? Pelottava otus, joka asuu komerossa. Ei, hoitaja Darby. Unicron on hyvin todellinen. Oli. Tai siis, vaikka uskon hänen olleen olemassa, en kannata teoriaa, että hänen alkuvoimansa voisi olla se aine, joka teki tuon. Hei, riittää. Nyt, Jack, auta siirtämään Raph autoon. Eikö Raph voi jo paremmin? Hänet täytyy tutkia oikealla lääkärillä. Ja perheelle on kerrottava tästä. Oikealle perheelle. Äiti, perhe ei voi suojella Raphia, mutta nuo voivat. June, minä suren syvästi epäonnistumistani. Mutta teen kaiken, minkä vain voin, jotta heille ei enää tapahtuisi mitään pahaa. Tai kenellekään enää koskaan. Optimus, he ovat lapsia. He eivät kuulu tähän maailmaan. Heidän pitäisi huolehtia koulusta, treffeistä, finneistä, ei eloon jäämisestä. Äiti, pimeää energonia valuu maan sisältä. Se on omituista.
Tässä on kyse koko maailmasta, ei vaan meistä. Te tulette mukaan, kaikki 3. Ja tänne he eivät enää tule. Minä ymmärrän. Että mitä? Me ollaan koettu kaikkea ja nyt heippa? Eikö me saada valita ihan itse? Ehkä heidän planeetallaan, mutta ei täällä maassa. Autoon. Pitäisikö mun muka ajaa muuntumattomalla autolla? Miko, olen tosissani. Sä et oo mun äiti. Miko! Et säkään oo. Sinun äitisi olen. Tule, Jack. Hän on äitisi. Mä jään. Anteeksi. Ratchet, aktivoi maasilta. Ei kiitos. Prime, kuuletko sinä? Minä kuulen, agentti Fowler. Katsotko uutisia? Luontoäiti on vähän oikutellut. Me tiedämme tulivuoresta. Entä järistykset? 7 täsmälleen yhtä voimakasta järistystä täsmälleen samaan aikaan kuin tulivuoren purkaus. Eri mannerlaatoilla ympäri maapalloa. Teoriassa ei yhteyttä, mutta kaikki tapahtui... Täsmälleen samaan aikaan. Tsekatkaa. Taas uutisia. Ennennäkemättömiä hirmumyrskyjä. Tsunami uhkaa Kanadan rannikkoa ja ukkoset moukaroivat Gobi-aavikkoa. Samaan aikaan sähkömagneettiset häiriöt piinaavat sähköverkkoja. Nämä oudot maailmanlaajuiset ilmiöt hämmentävät. Miksi nyt ja mitä seuraavaksi? Ovatko konnat rakentaneet jonkin sääkoneen? Noin voimakkaan. Epätodennäköistä. Minä en usko, että pimeän energonin ilmestyminen juuri nyt olisi pelkkää sattumaa. ...101, 102. Onko kaikki hyvin, Raph? Mä näin salaman. Lasken siitä ukkosen... Myrskyltä näyttää. Tekee hyvää puutarhalle. Raph, oletko kunnossa? Mitä nyt? Ei! No niin. Vii käskee kiivetä sen käteen. Kiitos. Se sanoo, eipä mitään.
Syvyydestä nousee elävä veresi. Vuolaasti tullakseen osaksi minua! Tultiin taas. Ja se on hyvä. Ootko kunnossa? Kohta olen. Jack, Äiti, tiedän. Samoin. Arestia 30-vuotiaaksi. 25. Maailmanjohtajat julistavat nämä sääilmiöt globaaliksi hätätilaksi. Globaali. Ja tiedemiehet uskovat, että ilmiö liittyy jotenkin planeettojen kohtaamiseen. Mitä olet saanut selville? Äläkä yritä sumuttaa minua. Rouva Darby. Onpa mukava yllätys. Erikoisagentti Fowler. Tämä on selvillä. Kuten niin sanottu magma tulivuoressa, myös maanjäristykset ovat peräisin kaukaa maankuoren alta. Itse asiassa aivan maapallon sydämestä. Eivät ne sieltä ala. Eihän. Pientä tärinää nousee ja laskee säännönmukaisesti. Melkein kuin... Voi ikikipinä. Jos nyt muunnan nämä tiedot äänitiedostoiksi. Mitä? Mitä nyt? Kuunnelkaa. Seis, Soundwave! Sulje se! Kuule vieläkin sen päässäni! Cybertronialainen pulssi. Miten se on mahdollista? Sydän pumppaa verta. Maan sisällä ei ole mitään sellaista paitsi... Unicronin veri. Minä herään. Okei, hetkinen. Meinaatko, että jokin elää tuolla noin planeetan sisällä? Pelkään, että maan ydin ei koostukaan magmasta, kuten teidän tieteenne olettaa, vaan pimeästä energonista. Ja jos me kuulemme kipinän, silloinhan Unicron on se nouseva pimeys, josta ennustus puhuu. No, miten voimme estää sitä nousemasta? Ikävä kyllä, sitä ei ole kerrottu. Miten jokin voi olla maan ytimessä ja silti elossa? Se ei ole niinkään tavatonta. Ennen kuin kaikki alkoi, oli Primus ja oli Unicron. Toinen luomisen ruumiillistuma ja toinen taas tuhon. Pitkään Primus ja Unicron taistelivat. Voimasuhteet heidän välillään vaihtelevat useammin kuin kukaan voi laskea. Vasta luomalla 13 alkuperäiset Primit, edeltäjäni. Primus pystyi viimein voittamaan Unicronin ja heittämään ulos. Primus tuli osaksi planeettamme ydintä ja loi elämää ikikipinäin lähteestä. Mutta Unicronista ei kuultu enää koskaan. Ennen kuin nyt. Jos etsisimme onkalon, josta se Uberkonna kaivautui tuonne alas, ja räjäyttäisimme sen. Agentti Fowler, en usko, että maasta tuli Unicronin koti, vaan paremminkin ajan kuluessa painovoima keräsi nukkuvan titaanin ympärille romua. Josta muodostui teidän maanne. Ja hän herää vasta nyt, koska planeettojen linja aiheuttaa magneettisen ilmiön. Okei, mitä nyt tapahtuu, kun Unicron herää pitkiltä päikkäreiltä? Niin, venytteleekö se joka pum! Maa hajoaa tomuksi. Ette tiedä vai mitä? Minä arvaan, että Unicron on menettänyt fyysisen olemuksensa. Niin tai näin, meidän on varmistettava, ettei tuo luonnon voima koskaan herää kokonaan. Planeettanne kohtalo riippuu siitä. Lordi Megatron,
Lastiruma on melkein täynnä pimeää ainetta. Ehdotan vetäytymistä. Aine heikentää joukkojamme. Mutta minä vain vahvistun. Arachnid, vastaat komennosta kunnes palaan. Minne sitten olet menossa? Menen tapaamaan Unicronia. Tunnen läsnäolosi. Tunnen kipinäsi. Kutsun sinua herrani ja mestarini, suuri Unicron! Kuka siellä puhuu? Nöyrin palvelijasi. Megatron, Decepticonien johtaja ja sinun airueesi. Se, joka käytti meitä yhdistävää pimeää energonia, herättääkseen sinut jälleen. Ennustus on käynyt toteen. Tämä on vasta alkua saavutuksillemme. Yhdessä minun kauttani saat hallita planeettaa ja kaikkea sen pinnalla. Pöyhkää hölmö. Luulitko pystyväsi kutsumaan minun elämänvoimaani? Minä nousen, koska minun on aika nousta. Mestari, en tarkoittanut ylittää. Hiljaa, Liero. En tarvitse alkeellista apuasi. Pyydän, mestari. Elän vain palvellakseni sinua. Mitä oikein aistinkaan? Primuksen saasta täällä. Se on Optimus, viimeinen Prime, verivihollisemme. Vannot uskollisuutta minulle, ja silti sallit Primuksen perillisen elää! Tuhoan hänet puolestasi! Hänen huutonsa kuuluu! Höpinäsi on väsyttävää. Jos sinulla olisi voimaa tuhota se Prime, olisit tehnyt sen jo. Minä hoitelen Primin itse. Ratchet, tämä epicentrumi on samanlainen kuin ne muutkin. Se on täynnä malmia. Ja mitä se tarkoittaa? Sitä, että teidän maanne luonnolliset metallit ovat Unicronin ekstensioita, siis raajoja tavallaan. Siis hän todella venytteli, ja siitä seurasivat nuo järistykset. Optimus, Unicronin kipinän aktiivisuus kasvaa. Vakuutan, Ratchet, että olen hyvin tarkkaavainen. Tunnetko minut, Primuksen seuraaja? Unicron, kaaoksen tuoja. Hyvä. Katso, minä olen Unicron, sinun tuhosi! Pyydän nöyrästi kuuntelemaan, Lordi Unicron. Ja mitähän pakollista sanottavaa Primella on minulle? En pyydä tätä itseni tähden, vaan tämän planeetan, jonka muodostat. Ja niiden, jotka sillä asuvat. Ihmiskunnan elämä riippuu sinusta, heidän elantonsa. Sinun ylösnousemuksesi vain tuoisi kaikki ne lajit, jotka kehittyivät oman suuruutesi siemenistä. Eli tämä ihmiskunta, josta puhut, ovat siis jälkeläisiäni? Todellakin. Loisia! Hekin saavat tuntea raivoisan käteni, kunhan ensin hoitelen sinut. Primit ovat käyneet heikoiksi poissa ollessani. Niinpä sinä saat sortua. Se on väistämätön lopputulos, mutta ei tänään.
Opetuksen oppilapsi nimenomaan tänään. Sillä Unicron on yksi, mutta me kaikki olemme Unicron.